Kiitoksia Tommi ja hyvää iltaa kaikki. Itse asiassa kun mä istuin tuolla, niin mä ajattelin, että voi kun sä oot kiltti ja mukava kaveri, kun sä teet mulle tämän lavalle tulon helpoksi, kun sä sanoit tuossa välissä, että tulkaa nyt sieltä salista tänne luentosaliin. Mä ajattelin, että joo, että se niin kuin tuo teille jo sen asian selväksi, että tänne tulee tämmöinen noin 30 vuotta akateemisessa liemessä marinoitunut henkilö puhumaan seuraavaksi. Mutta sit sä menit ja paljastit kaikkia näitä muita mun tämmöisiä jännitysmomentteja, niin kuin nämä korot, et cetera. Mutta mennään mun aiheeseen. Te olette varmaan kuullut tällaisia sanontoja niin kuin krokotiilin kyyneleet, tekonaurua, se on sellainen kuminaama, mikä ihmeen kameleontti toikin on, tuuliviiri, myrskynmerkki. Se nyt on aina semmoinen drama king tai drama queen. Nämä sanat, mitä me aina silloin tällöin käytetään, mistä tämä muuten meni eteenpäin? Oliko se tästä? Alaspäin. No, Eipäs me. Varmaan kertoo siitä, että meillä välillä on tilanne se, että me vähän mietitään, että mikä henkilön tunnetila mahtaa olla, josta me näitä tämän tyyppisiä nimityksiä saatamme tai määreitä saatamme käyttää. Niinpä mä oon viime aikoina mietiskellyt sellaista asiaa, että tahdottaisiko me nähdä vielä nykyistä tarkemmin ihmisten tunteet. Nimittäin mehän elämme aistiemme varassa. Ja jos katsoo mitä on tulossa, menee vaikka nettiin ja menee katsomaan emerging technology, tulossa olevaa teknologiaa. Siellä on kaiken näköisiä erilaisia teknologisia vempaimia, joiden tavoitteena muun muassa on laajentaa meidän aistien tavallaan havaitsemiskykyä. Ja se sai mut miettimään, että onko tilanne se, että me ollaan tyytymättömiä siihen, että mitä me näillä omilla niin kuin lajikehityksen myötä muovautuneilla aisteillamme ympäristöstä havaitsemme. Me nimittäin ollaan todella näiden aistien varassa sillä tavalla, että kaikki se informaatio, mikä meille tulee tuonne aivoihin käsiteltäväksi, tulee meidän aistiemme kautta. Ja se, mitä meidän aistit eivät havaitse, se ei myöskään tule aivoihin mietittäväksi. Ja on mahdollista, että muun muassa tästä syystä meidän isoaivolohkoissa nämä etuotsalohkot on niin voimakkaasti kehittyneet, eli ne käsittää kokonaista 2/3 meidän isojen aivojen tilavuudesta. Nämä otsalohkot nimittäin koordinoi ja ohjaa meidän ajatteluja. Ne on hyvin vahvasti mukana siitä, minkälainen mielikuva meille syntyy maailmasta ja tilanteesta, missä me tässä ja nyt ollaan. Edelleen meillä on tuolla aivojen syvissä osissa semmoinen hippocampus-niminen rakenne, jossa on säilömuistio, niin me koko ajan tallennetaan tietoa, taitoja, elämän kokemuksia ja muistoja. Meillä on siellä myös toinen rakenne, joka on tunnemuisti, jonne tallentuu erilaisia tunnetiloja ja myös tietoa siitä, minkälaisia tunteita erilaisissa sosiaalisissa vuorovaikutustilanteissa voi olla. Ja näistä säilömuistista, jossa on siis tätä enemmän voisiko sanoa järkeen ja tietotaitoon perustuvaa elämänkokemusta ja sitten tämä tunnemuisti, johon koko ajan kertyy meillä erilaisia tunteita ja tuntemuksia erilaisista tilanteista. Näistä alueista on paljon hermoverkkoratayhteyksiä tuonne otsalohkoalueelle. Eli tietyllä tavalla meidän säilömuistissa ja tunnemuistissa olevat kokemukset ja taidot omalta osaltaan ohjaavat sitä, miten me maailmaa hahmotamme ja mitä me siitä ajattelemme. Eli itse asiassa aivot ovat ne, jotka näkevät, kuulevat ja viime kädessä tuntevat. Kuitenkin me myös tiedetään, että siellä otsalohkoissa on hyvin paljon semmoisia hermoverkkorakenteita, jotka on kehittynyt sellaisiksi ominaisuuksiltaan, että me pystymme toisen ihmisen katseesta, eleistä, kehon kielestä, äänenväristä ymmärtämään ainakin tiettyyn pisteeseen asti, miltä siitä ihmisestä tuntuu, tai sitten emme. Usein sanotaan, että yksi katse kertoo enemmän kuin 1000 sanaa, ja koskettamalla toista ihmistä, puristamalla häntä kädestä tai
kyynärvarresta rohkaisevasti, voi välittää paljon enemmän tunnetasolla ihmiselle siitä, mitä haluaa sanoa, kuin mihin sanat koskaan meillä riittävät. Eli ajattelu on aivojen ja mielen palapeliä, jota tässä tarkastelee Sigmund Freud. Ja koska me ollaan ihmisiä ja me ollaan sen varassa, mitä me havaitsemme ja minkälaisia kokemuksia ja tunteita me ollaan opittu käsittelemään ja ymmärtämään, on tietysti ymmärrettävää, että tulee myös inhimillisiä väärinkäsityksiä aina silloin tällöin.